että siellä oli nyt jotakin sitten, joku virhe tapahtunut, mikä korjattiin sitten kapsen ja alihankkijan laskuun, niin mikä se virhe oli nyt näiden ilmeisesti 2 tarkastuspäivän välissä? Siellä on painumaa sillä välillä, koska tuo oli hyvin savinen maa, niin ilmeni tämän Pyrynkankaankin kertomana, että siinä on hyvin savinen maa ja mahdollisia lonttokohtia on siellä, koska maa elää. Niin mitä se aiheutti siellä? Minkä virheen? Siis se ei ole varsinainen rakennusvirhe, vaan se maa on semmoinen, että se saattaa elää ja liikkua, niin sille tulee niitä lonttokohtia. Niin ne joudutte korjaamaan ne? Ei, niitä ei korjattu tämän työn yhteydessä, että tässä asennettiin vain ne tarkastuskaivot ja varmistettiin huolettavuus. Mutta mä ymmärsin, että jotkut virheet on korjattu. Joo, siis eli niin siellä oli tämä kiinteistöä lähimpänä oleva tarkastuskaivo, kun asennettiin tämän huuhtelu yhteen tilalle, niin joo. Silloin varmistettiin näillä toimenpiteillä se, että se kiinteistö on huolettavissa, koska sääntöjen mukaan, mitä olen lukenut, niin ei oikein tämmöinen 1,5 metriä syvällä oleva tulpattu T-haara, niin, eli huuhtelu ei ole sellainen, joka kuuluisi